Senioritalon tarina alkoi vuonna 2020, kun Senioritalo-hanke yhdessä eteenpäin meni läpi sosiaali- ja terveysjärjestöjen avustuskeskuksella. Ja heti paikalla huomattiin, että oli kyllä todella tarpeellista, että täällä Nummelassa on tämmöinen kohtaamispaikka, joka on auki joka arkipäivä. Täällä Viadiassa niin olen käynyt avajaisista alkaen ja olen havainnut erittäin mukavaksi paikaksi ikäihmisille. Ja täällä on hirveän kiva ilmapiiri, mukavia ihmisiä, hyvä palvelu ja paikkana mitä parhain Nummelan keskeisellä paikalla. Ensimmäisestä vuodesta jäi erityisesti mieleen se, että kun ovet oli vielä suljettu koronan takia, eräs mies tuli koputtamaan oveen ja kertoi meille, että te olette ensimmäisiä ihmisiä, kenen kanssa on jutellut koko viikon aikana. Ja tämä yksinäisyyden kokemus on juuri se, johon ollaan koitettu vaikuttaa, ja on ollut tosi mahtavaa huomata, kun ihmiset ovat saaneet ystävyyssuhteita ja heillä on täällä mukavaa mielekästä tekemistä ja he nauttii olostaan täällä Senioritalolla. Se, mikä on merkityksellistä, on se, että täällä voi kohdata muita ystäviä ja tulla vaan viettää aikaa oleilemaan. Täällä on saanut ihan hirveän paljon uusia tuttavuuksia ja ystäviä. Yhteenkin senioritalolaiseen, kun alettiin juttelemaan, niin todettiin molemmat sitten, että vaikka ei tunnettu toisiamme, että me oltiin ihan niin kuin vanhat tutut, että meillä lähti heti juttu siitä luistamaan. Ja täällä olen tutustunut uusiin ihmisiin. Mä oon saanut tätä monta uutta ystävää. Menee oikeastaan päivästä puolet ainakin ihan huomaamatta siinä mukavassa ilmapiirissä. Täällä Senioritalolla on ollut suosituimpia ryhmiä bingo ja yhteislaulu. Niihin tulee eniten ihmisiä. Kaikki musiikkitapahtumat ja luennot. Olen bingo-isäntänä, olen urani huipulla. Sitten kuulun tietysti tähän Senioritalon mieslaulajiin. Senioritalolla on myös mahtava bändi, joka harjoittelee täällä viikoittain ja esiintyy Senioritalon tilaisuuksissa. Senioritalolla on paljon semmoisia ihania ryhmiä. Musiikkivisaa en jätä, enkä bingoa. Ne on ne tärkeimmät, mistä tykkää. Senioritalolla on myös 3 kertaa viikossa tuolijumppia, 2 kertaa viikossa kävelyryhmät ja meillä on täällä joka päivä erilaisia ryhmiä, jokaiselle löytyy jotakin. Vuoden aikana meillä on paljon erilaisia juhlia. Ystävänpäiväjuhla on, vappuna meillä on munkkeja myytävänä ja simaa. Sitten meillä on vappuhattukisaa, vähän tämmöistä hassuttelua, ilosta. Se on niin vakavaa. Sitten tietenkin joulujuhla ja itsenäisyyspäiväjuhla. Ja on siis niin paljon ihania tapahtumia. Ja ehkä erityisesti, mikä mulla on jäänyt mieleen eniten, on Hannes Tuovinen, sotaveteraani. Hänen 100-vuotissyntymäpäivä. Senioritalo on normaalisti avoinna maanantaista perjantaihin, mutta Nummela-päivänä me olemme lauantaina auki. Ja tässä Senioritalolla meillä on tosi paljon tapahtumia ja meillä on ekstrana katutanssit. Meillä on aina juhannusviikolla on Nummelan torilla yhteislaulutapahtuma, eli lauletaan yhdessä. Se on mukava, hyvän mielen tapahtuma torilla. Viadian kahvilasta saa Nummelan parhaat korvapuistot ja voisilmapullat. Se on meidän erikoisuus. Ja juhlapäivinä sitten erikoisempia leipomuksia. Keittohan on keskiviikkoisin erilaisia keittoja ja ne on todella maukkaita. Uskon, että jokaisen makuun sopivia.
Ja minä ainakin pidän niistä. Kahvila vaikuttaa leppoisasti tähän senioritalon tunnelmaan, että tänne voi tulla yksin tai sitten kaverin kanssa, että rohkeasti vaan kurkkaa, millaista täällä on. Digiohjausta senioritalolla joka päivä arkipäivisin ajanvarauksella tai ilman ajanvarausta. Yleensä puolen päivän aikaa meillä on semmoinen digipäivystys, jolloin voi tulla kyselee sitten mitä vaan. Sitten autetaan paljon ihan niissä päivittäisissä asioissa, soittaa terveyskeskuksiin tai ottaa yhteyttä jonnekin viranomaiseen ja semmoisia ihan tavallisia päivittäisiä arkisia asioita. Mäkin olen saanut digiapua, kun mä hankin tabletin ja mä olin vähän arkasen kanssa, että jos mä sen ihan sekoitan. Täällä on siinä mielessä ihana tulla, kun täällä ei niin kuin naureta mun tyhmille kysymyksille. Jos mä kysyn, että sanotaan aina, että ei tyhmiä kysymyksiä ole olemassakaan. Meidän digiohjaus on tarkoitettu kaikille senioreille, se on täysin maksutonta. Eli mä kannustaisin rohkeasti tulemaan tänne. Täällä on ystäviä, samanikäisiä, samanhenkisiä ihmisiä. Voi olla samoja elämäntarinoita ja taustoja, voi jutella ja saa vertaistukea. Täällä on paljon tekemistä ja tänne voi tulla juomaan kahvia ja tapaamaan ystäviä. En nyt osaa tämän enempää sanoa muuta kuin, että tervetuloa kaikki käymään, tutustumaan paikkaan ja todeta, että kuinka kiva paikka tämä on ikäihmisille.